Saanko mä auttaa? Ei, kyllä mä saan tämän. Ihan vitun paskat pihdit! Jos saat vaikka tosta kiinni. Rimpatimppa. Mulla olisi sulle yksi keikka illaksi. Heka tässä on päättänyt irtisanoutua. Meillä on jo tässä pari muuta keissiä. Näyttää tosi kiireiset, mutta ei ole pyyntö. Uusi lasti tulee illalla. No, mä myylen nyt vähän. Pääset vihdoin näyttää, että onko susta mihinkään. Vitun konona. Mä vihaan sitä. Niin mäkin. Mulla tulee sen kanssa aina semmonen olo, niin kuin mä olisin tyhmä tai jotain. Et sä oot tyhmä, se on vaan vitu ilkeä. Mut hei, mitä jos sä et vaan mee sinne? Mun on pakko. Ei kukaan ota meitä enää tosissaan, jos mä beilaan sen. No, mutta ei kukaan ota meitä muutenkaan tosissaan, kun Kononen on heittänyt sitä poliisiläppää. Mitä läppää? No sitä poliisiläppää, että sä oot hakenut poliisikouluun. Mitä vittua? Vittu mä... Tapan sen! Mä pölin ne kamat ja myyn ne itse. En mä tiedä. Kuka meiltä sit ostais, kun Hekakin menee hoitoon? Kaikki! Katsotaan sitten, kuka ota meitä enää tosissaan. No. Ui, ui, ui. Okei. Okei. Mut mä tuun sit auttaa. Ei hitto! Eli sä hautat ja mä otan niin paljon kammaa kuin pykää. Okei. Okei. Mitä helvettiä? Miks sun toi? Me tapetaan sinne. Eikä tapeta. Laita pois. Timppa! Timppa, oot sä täällä? Eikö sä pysty liikkuu mihinkään ilman tota? Noni, hoidetaan tää nopee.
Mika! Sä oot siellä! Tässä. Sä haluat, että mä otan tänne? Mä haluan, että sä kuskaat sen. Noniin, lähtekää nyt menee. Mulla on kiire. Jääks Heka tänne? Onks siinä joku ongelma? Ei oo. Tuu, lähetään. Viettää iso vauva vekettään tai mä vannon, että mä... Mitä helvettiä sä vajakki teet? Jos me joudutaan poseen, niin voidaan saada hyviä kontakteja. Hei, raudat pois! Ne jätkät vasta koko operaatio. Tsemppii vaan poliisiopistoon, rimppa! Jaki 77, se on place to be. Ulos osta reista, jos se meistä on kiinni. Jaki 77, jaa Veikko tii. Katu viidakossa asu leijoni. Jaki 77, se on place to be. Ulos osta reista, jos se meistä on kiinni. Jaki 77, jaa Veikko tii. Jaki 77.